Morjesta ja pelataan vähän Octodadia. Tämmöstä hullun hauskaa peliä. Mä jäin siis johonkin kauppaan edellisellä kerralla ja kontrolleihin vähän tottunut, mutta en nyt ole kovin hirveästi yhtä tuskaa. Ja en oo pelannut sitä kirurgipeliä, mikä sen nimi nyt olikaan. Ei tuu mieleen, mutta kontrolli tässä on ihan yhtä huono kuin siinäkin. Eikö Surgio Simulator 2013, ihan se olikin. Enkä siihen pelin tuu koskemaankaan. Tänkin vaan hommasin yhden toisen pelaajan innoittamana. Tässä on jostain syystä melko pitkät lataustauot, että en tiedä pitäisikö tässä pätkästä vai pitäisikö ölöttää tässä taustalla jotain, mutta sen verran sanon, että jäätiin siihen kauppakohtaukseen ja en tule tätä pelaamaan putkessa läpi, vaikka peli onkin hyvin lyhyt, että luultavasti mikäli hermot ei palaa, niin pelataan tämä kauppaosuus. Skywindiäkin piti kuvata, mutta peli jotenkin meni sekaisin, kun OMB-sirjessin siihen laitoin, niin siinä meni grafiikkakortti sekaisin, tai siis pelin kohdalta, että se ei enää löydy 3D-asetuksia, että joko pitää eheyttää, mitä minä tuossa taustalla teenkin, tässä pitää peli asentaa tässä uudelleen. Se niinku kaatuu heti, kun sen käynnistää, että kun sanoo, että bossi auttaa. Laittaa moodit kuntoon, mutta ei se mulla mitään auttanut, vaikka se järjestikin moodilista. Mutta tästä nyt taas kestää, että pätkästään ja palataan, kun tulee kuva. No niin. Hirveen pitkät latausta on, että toi kuvakaan ei varmaan pitäisi olla valkoinen, mutta se jostain syystä on, eikä Xbox-ohjaimella pelataan. Shifteillä liikkuu jalat ja oikea vasen ja ylätatilla kääntyy ja toisella ylätatilla tarttuu kiinni. Ei sitä ennenkään tarvitse pitää pohjassa, joo. Kontrollit on ihan kamalia tässä, en mä halua tätä. Eikä tiedät, pitäis ottaa pizzaa, sehän lukeekin tuolla. Mä ollaan Lidlissa ja mä otan pizzaa täältä. Joo, saattaa olla, että minä teen siitä Skywindista teho... Eikö mistä kun pitää tehdä tehopelailu, mä enääs muistakka. Hankalaa päästä tonne jotenkin kikkalla. Jostain pitäis pitää tehdä tehopelailu, mä yhtään enää muista mistä. No, eikä se tuu mieleen jossain vaiheessa. Mikäköhän jutujuju tässäkin. Eikö tää löysä mustikkala vaan taitella tänne jotenkin. Tää jää jumiin kans todella helposti. No niinku tää toinen jalka. Saa niinku puoliksen tähän, mut sit se ei mene sinne kumminkaan. Nää jotenkin pitäis loikata vaan. Hiipeä jotenkin näin ja... Toinen menee näin ja... Jotenkin pitää vaan loikata tonne jollain tavalla. Joo, mä en niinku tää on näin hauska peli, että mä en pääses tästä tänne. Tiedä, auttaako noitten kannottaminen miten. Aha, nyt mä muistankin. Ehkä se ei ollutkaan noin. Ai niin joo. Näitä varmaan. Ei. Näitä. Nää tästä jotenkin. Vai pitikään tosta yli päästä? Ei se kyllä tartu noihin. Eikö se taisi olla tosta toisesta kohtaa vasta? Okei, katsotaan mitä muuta täältä löytyy. Ja mä yhtään muista, mistä mun piti tehdä tehopelailu. Se oli joku peli. Tai ellei se ollut se Skywind sitten. Mitäs muuta täältä löytyy? Niin se on se kokki, joka jahtaa tätä koko ajan. Minecraftiin. Oh, geez. What I was saying was, it's safe to talk about how we get our meat from... Nowhere, Gervasons. No niin, mä en oo Minecraftiikä koskaan pelannut. Eikä tuu pelaamaakaan, ei oo mun peli. Party, only Gervasons has a soda city big enough to handle all your biggest events. Eikö tää toista lonkeroa, voiko sitä ohjata mitenkään? Ei, se on vaan tää toinen. Okei, mä osaan nää kontrollit silleen, että mä saan liikkua tälleen vapaasti, mutta...
ihan varma mitä. Can you work here? Oh, I'm sorry. Does anyone work here? Mä en tiedä, onko sitä pakko sitä pizzaa saada. Nyt sanoo, että pitäisi saada suklaamaito. Tai jotain. Mitä se semmonen? The last Sports Johnson cereal. I hope nobody steals it while I look over here. Except me. Kotoriikki olisi ihan kiva. Sorry. Kotoriikki olisi ihan kiva pelata, kun muut on sitä vähän tehnyt. Tai on aika paljon YouTubessa ja Kotori 2 ei erityisemmin. Saatiin nyt jotain tehty. We here at Gurbison's promote family values by offering great values to great families. Mitä se haluu? Aha, omena. That nasty soda is out of this world. Ei oo vaikee huomata. Ihan varmaan, ei kai näitä sille toivon mukaan teleporttaa tän hahmon luokse, koska tässä hävii nää esineet, niin niitähän tuskaa löytää uudelleen. Ja mä en niitä ala sille etsimään, että sit se menee offscreenille. Mä pelaan siis easillä, koska mä tässä näkyykin näitä. Pitää saada mangoa, jäinen pizza ja suklaamaito. Onks mä saanut se? Mitä mä oikein otin? Onks se muroja vai? Back in stock by popular demand. Ha. I would get the new Abazor for my son. I hear they promote robot violence. Mitä sä haluat? Mitä sä oikein haluat? Mä en sekaisin. Mä siis tästä mitään. Tai sit mä sain sen jonkun. Näitä vai? Mitä nää ees oli? Tää muroja vai? Mä en muista, että kukaan näitä väännellytkään ennen. Ei donitsi. Sehän mä halusin. Siis suklaamaito. Niin mä otin muroja siis äsken. Okei, mä en tässä sekaisin. Okei, se ei oo varmaan tässä, kun mä sain sen jonkun, mikä oli tossa. This milk says it's packed with vitamin G. Sorry, sun kärry lähtee nyt. Ei se mene liikkunut mihinkään. No, onks täällä jotain maitoa? Maidon tapaista. Ei senkään. Tuolla siinä on juusta, en mä sitä haluta. Hää, tuolla kiiltää jotain. Koska se. Totta, mikä meidän pitää saada nyt mun jalka jäi tähän tyhmään kärryyn. Tai lonkero. Ei, päästä irti. Kiitos. Okei, ilmeisesti tää jakan välkkyy täällä, se pitää saada. Yritän nyt. Näin. No. Jep, ei okei, tosta huomautun. Mä oon nähnyt nää pari kertaa, niin en mä muista mitään. Tehdään epäjärjestyksessä nää. Okei, mä tajusin kyllä. Okei, ehkä nyt on vissiin kaksi hankalempaa vielä jäljellä. Tämä minä tiedä. Tähän johtuu pelaajista. Our deli offers a variety of creatures that can be fried, barbecued, roasted and toasted. Stop on by. Tää peli sitten on kans semmoista rakepeliä vähän. Välillä mitä mulla varmaan tulee olemaan, että mä en välttämättä kuvaa näitä kaikkia, tai sit mä epäonnistun täysin. Eikö musta tuntuu nytten. Tästä ei tule yhtään mitään. Koska tää mun lonkerotyyppi ei oikein tuolla ylhäällä näitä pysyvän, kyllä äsken meinasin kyllä päästä sinne, että vielä kun tää juttukin pyörii, et mä en tiedä. Tiiä oikein. Nyt jo tuntuu, että halus lopettaa. Mutta ei.
tiedä, jos pitäisi yrittää sitä pizzaa nyt tässä. Se näyttää niin helpolta, kun muut tätä tekee. Tässä pelissä ei ilmeisesti ole välitallennusta, että joka skenaariossa se vasta tallentaa, kun suoritettu, jos näyttää kesken, niin ne jää kesken. Pitää aloittaa alusta, että tästä se laittaa edellisen, nyt jatkaa kuoppi, tsekkaa. No ei tää taida olla mitään tallennusta, että se on tämän pelin tuskaa. Ah, tässä on jotain tämmösiä lasejakin. Hello, neighbor. Hello. I drink so much milk, I think I'm totally in love. Miks nää pakastimet on jäätynyt kiinni? Pitäis olla niin kylmä kuin make out of order. Eikä tästä tää mustikalla tulisi ulos sitten, kun se pyörii jossain tuolla venttiileissä. Tässä näkyy toi yksi kärry. Tästä kohtaa siis tästä se vissiin ryömis noitten välistä ja tästä kohtaa se painuu tonne ylös, okei. Elikkä se vissiin pitää vaan kiemurella jotenkin tosta yläreunasta. Menee niinku puoliks tohon jotenkin, mutta se ei mene kumminkaan, että... Mä en tiedä, onko se joku hyppöjuttu vai... Mikä, kun se ottaa kyllä näitä, mutta... Se laittaa sen tohon, mutta mitä hyötyy siitä sitten? Sit se ei ota näitä täältä alhaalta. Ei. Ei, tää ei välitä ollenkaan näistä. Okei, eikä ilmeisesti pitäisi vaan päästä tosta, mutta... Mitä ideaa näillä on? Mitä ideaa näillä on, että näihin voi tarttua? Onko se vaan hauska? Huah. Joo, ilmeisesti näille ei mitään merkitystä, ne on vaan hauskoja objektiiveja. Ui, kato! Vau! Wow. Ihan säkä. Mä jotenkin heilautin sen vaan tosta. Joo, ihan tuuri oli. Ilmeisesti tässä pelissä on kaikki vähän tuuri. Mä en yhtään tiedä mitä se äsken meni. Eikö tässä vaan niinku yrittää vaan heittää itteensä tästä? Ja se vaan tuntuu vaan, että se yhtäkkiä menee. Mä en sit ota mukaan, jätä se. Saatiin Lidlin Inferno Tattaro-pizza, joka on hyvin paha. Deeper Fiendis. Mä en tiedä, onks tääkin olevinaan jotain tutoriaalia vähän vielä. Ei, vuokrataan leffa. Onks täällä jo vinaa joku X-Men-elokuva? Mitä se ottaa? Hei, ei mä haluu ton. No, niin sitten. Touch. No. Onks se joku idea vai... Minä en tiedä. Ilmeisesti se ei ota sitä ulos, se vaan painaa sitä. Eikä nyt täällä ei enää muuta kuin tuo yksi sooda ja sen jälkeen juostaa kokkia taas pakoon ja sit pitää maksaa ostokset ja sit tää vissiin loppuu tää kenttä siihen. Mä yhtään nytten, tai siis tiedän kyllä, että miten tuon saa. Se, että tää mustikkala jäis tonne ylös, et se ei tipu alas, kun mä olin siinä äsken. Mä en tiedä, onko siinä muita keinoja päästä vai onko se vaan, että tältä puolelta. Oi. Oi. Ei, se oli melkein taas. Mä luulen, että tässä kohtaa laitan offscreen, koska niin kauan kun mä junnaan, niin mä en keksi yhtään mitään puhuttavaa. Koska mä yritän keskittyä näihin. Joo, mä luulen, että ne menee nyt offscreenille. Katsotaan nyt, miten tästä tapahtuu jo. Oh, nyt ollaan tässä, mä en tiedä, saisiko tää nyt. Mä miettiin liikkuu mihinkään. Tässä näköjään tää pysyy kiinni jotenkin. Nyt, ota se. Ylety.
Täytyy... Ei. Ei se ihan vieläkään ota. Ei, mene. Nyt. Nyt pysy siinä. Jes. Nyt mä sen saan ehkä. Ota, ota! Hitto, mä olin lähellä. Joo, jotenkin tolle, että se... Pitäis vaan saada sinne ylös ja... Okei, kohtaas takas. Eiköhän tuu varmaan mulle tilaisuus vielä. Hitto, mä olin noin lähellä taas. Pitäis varmaan tän nauhoituksen kai ja tän videon kai pelleillä yhtä aikaa, että pitäis keskittyä jompaa kumpaa vaan. Vau, wow, miten tää nyt tällaisia asentoa jäi? Nyt ei saa mokata. Painokai mä väärää nappulaa, että se tarttuuks ottaa tästä olkaimesta. Nyt ota se. Yes! Jee, yeah, viimeinkin. Ja varmaan näppulat, kun se mä tavan painan nyt shifta ja... Kokki kutsuu meitä. Ja mä varmaan, että oli sen takia noin hankala. Mä oon saanut se aikaisemminkin. Varmaan painoin väärää nappia, kun piti painaa ylöntä shiftiä, ei olkainta. Mä luulen, että johtuu siitä. Nyt ei tässä enää sitten mitään liian vaikeita enää pitäisi olla. Sen mä tiedän, että jos tässä kuolee, niin tässä on varmaan tää välicheckpointti. Ei tarvi koko skenaaria uudella. Ai niinku toi on aina checkpointti. Mutta se on niinku pikatallennus olevina, että varsinainen tallennus varmaan tulee vasta, kun episodi pääsee läpi. Soitetaan kelloa. Come through doors for sample. Ei kai tämä ole ansai missään nimessä. Ding dong. Näytä. I will turn you into moderately priced sorcerer. Ei, älä syö mua. Paha makuna ja... Sillä lailla. Pakuun. Oikein kiva kokki. Olipa tuo nyt vaikea. Olipa niin vaikea. Mites mä saan postokset? Ei kai. Olette jännä, kun te ette huomaa yhtään, että mä oon mustekalla. Älä luule. Okei, eikä tuo nyt kuin viimeinen. Joo. Yhtä ärsyttävä toi skidi, joka räplää noita pianoja. Okei, siinä muostukset onkin. Eikä pitää vaan heilauttaa ne tosta itsepalvelukassalta. Eikä mä saa hukata näitä objektiiveja. Eikä ne vaan makseta. Pitää tehdä järjestyksessä tää omena. Buyout. Jee, siinä oli ensimmäinen. Se on vissiin riittää, että ne vilauttaa ne. Sitten kai niillä enää väliä. Vaikka ne hukkaaks ottaakaan ne heti. Onks tää nyt viimeinen? Mehu. Aina pizza vielä. That it. Yeah, mikä tää nyt on? Toinen pizza. Siis kaksi pizzaa vai? Aha, se on siinä. Viimeinkin. Tuska. Joo, ja sitä ei enää tässä sessiossa tule tehty. Tää riitti mulle. Tää on ihan kamala tää ohjaaminen. Well, that makes two of us. Te näette minkälaista tuskaa tää. To the car, kids. Tutikaa, kids. I want to climb something condemned. Honey, it's really simple. You can come to the aquarium with your family, or you can walk home alone. Paljon vaihtoehtoja. Come on, Dad. What are you waiting for? Joo, tää nyt oli tältä erää tämmönen, että mä joskus viimeis lentän. En tiedä äänen kanssa tai ilman ääntä, mutta katsotaan mitä menee. Täällä nyt oli tämmönen. Yhtä tuskaa ja sori, että mä oon tylsän kuulonen, mä en vaan keksinyt mitään puhuttavaa. Mutta mä nyt lopetan tähän turhan kuvaan enää seuraava osa jää kesken. Ensi kertaan, morjes!